Terve, se on Joutsenen Tomi Amorphis-yhtiöstä. Terve, katselet Kaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katselijoille. Täällä on perjantai täällä John Smith Rock-festivaalissa ja meillä on täällä Tomi Joutsen Amorphiksesta vieraana. Morjesta Tomi, mitenkäs teillä on kesä tähän mennessä sujunut? Morjes, morjes. Kesä on mennyt aika tälleen samalla tavalla kuin useimmat muutkin kesät, eli festareita ollaan soiteltu ja hyvin on mennyt tähän asti ja tänään luulen, että tulee olemaan aikamoinen keikka. Näyttää siltä, että jengiä on tullut paljon ja puitteet on kuosissa jälleen. No, onko jäänyt kesältä mieleen jotain semmoisia tiettyjä festarivetoja, mitkä on noussut tavallaan ylitse muiden? Näin nopeasti kun kysyt, niin ehkä nyt Tuska tulee ainakin mieleen. Siellä oli todella paljon jengiä. Sinä päivänä tehtiin kuulemani mukaan uusi kävijäennätys, eli soitettiin silloin lauantaina. Toki ehkä Himil saattoi olla jotain osuutta. Ehkä ei, se oli ihan täysin teidän. Ehkä saattaa sekin vaikuttaa, mutta se oli hieno keikka. Ja toki tämä kesä on muutenkin erityislaatuinen, koska bändin alkuperäinen basisti Oppo Laine on ollut messissä ja on ollut hieno nähdä, miten hienosti fanit on ottanut Opun vastaan ja ollut aika semmoisesta, vaikka mä nyt tosi itse olen mikään perustajajäsen, mutta semmoiset jollain tavalla nostalgiset fiilikset, koska on itsekin kaveria fanittanut silloin joskus ysärin alussa, niin ollut siisti kesä. No menisin justiin kysyä tuosta seuraavaksi, että kun Oppu on tosiaan nyt soitellut bassoa bändin mukana, niin kaikki on ilmeisesti sujunut hyvin tähän asti. On kyllä. Pitää suurta kiitosta antaa kaverille, tuli tämmöisen kinkkiseen paikkaan tekemään palveluksen meille ja soittamaan keikat ja ollut tosi hienoa ja ollut sille kiva nähdä, miten vanhat kaverukset on löytänyt vanhat lavamuuvit ja koreografiat uudestaan sieltä naftaliinista. Et on ollut rentoa ja hauskaa ja erikoinen kesä. No onko tarkoituksena, että Oppu jääkin bändiin vai katsotaanko sitten seuraavan levyn tiimoilta, että mikä on basistin tilanne siinä vaiheessa? No meillä on Oppukaan semmoinen diili ollut, että Oppu on luvannut tehdä vielä tämän tulevan Volbeat-rundin. Et se oli niinku se alkuperäinen tilaus häneltä. Ja me ollaan aika tällä niinku stressittömästi nyt suhtauduttu asiaan sitten. Ei olla oikeastaan niinku sen enempää siitä sitten vielä sovittu mitään. Et katsotaan nyt, miten hommat menee. Pääasia on ollut se, että saadaan keikat tehtyä ja että on hyvä fiilis, niin näin on tapahtunut. Oliko tarpeeksi mystinen vastaus? No ihan semmoinen sopiva. Joo. No tosiaan sulla on myöskin toinen yhtye, että on Raivio Juhan kanssa Hallatarjolta on tulossa debyyttialbumia pihalle, niin kuinka sä tähän prokkikseen päädyit mukaan? No mä päädyin oikeastaan aika friendipohjalta varmaan, että tunnetaan Juhan kanssa vuosien takaa toisemme ja yhteisiä rundeja ja näin ollaan tehty, niin Juha kysyi mua ja toki sitten oli lähdettävä mukaan, koska Juha kova tekee biisejä totta kai, kun Alejahelle tehtiin kunniaa, niin olihan sen aikamoinen kunnian osoitus myöskin. Tai siis olin hyvin otettu, että mua kysyttiin siihen ja lähdin sitten muita mutkita mukaan totta kai tekemään. Et kyllä tämä nyt ihan Juhan bändi on siis silleen, että kaikki kunnia hänelle. Niin. Miten onko tuon bändin tarkoitus jäädä tuohon niinku yhteen studioalbumiin vai onko suunnitteilla jonkunnäköisiä keikkoja jo sen tiimoilta? No kyllä me ollaan puhuttu, että keikkoja voisi niinku tehdä, mutta tietenkin mä oon vähän ongelmainen tapaus sille, että meillä on aika kiireistä Amorphisin kanssa. Ja perhettäkin olisi kiva nähdä joskus. Eli mä oon itsekästi sanonut, että mä en pysty tekemään keikkoa nytten ainakaan tämän vuoden puolella. Jotain puhetta olisi, että ehkä ensi vuonna yritettäisiin tehdä muutamia, jos saadaan aikataulut natsaamaan. Että tuossa on tosiaan muusikkoja, kun kaikki ollaan, niin on kaikennäköistä sutinaa siellä täällä, että vaikeaa saada osumaan kaikki aikataulut. Mutta siisti jos tehdään. Toki mulle laulaa aika haastavaa settiä, olisi varmaan vetää koko keikka tuommoista tyyliä, mutta hyvin tullaan toimeen ainakin kolmistaan, mitä video oltiin kuvaamassa, niin oli tosi hauskaa, niin en sinänsä näe mitään estettä, miksei tehtäisi. Ja mä luulen, että olisi aika paljon porukaa, että meillä näkisikin meidät livenä ainakin kerran jossain. No onko albumilta tulos vielä lisää videoita ennen levyn julkaisua vai jäikö se tähän yhteen? Ei ainakaan olla kuvattu mitään, en tiedä tuleeko sitten. Kiva olisi tehdä, koska oli siinäkin hyvä tiimi,
Se oli ihan hieno videokin. Joo, se oli niin kuin vaativa varmasti kuulijalle, että aika semmoinen niin kuin raskas teema ja pitkä video, hidas biisi, mutta aika semmoinen intensiivinen kuitenkin, että mun mielestä aika semmoinen daidellinen pläjäys, ja kerrankin tuli video, mihin olen itsekin tosi tyytyväinen, että se on harvinaista. Okei. No tosiaan hieman vielä Amorfiksen tulevaisuuden suunnitelmista, niin te olette nyt soitellut noita levykokonaisuuksia kokonaan läpitte, mutta miltä näyttää tällä hetkellä niin kuin uuden materiaalin suhteen tilanne? Sähköposti paukkuu. Tänään taas tulee just pari biisiä, olisiko Esalt tuli yksi ja Sandelta yksi sähköposti, että kyllä niitä raakileita on tullut sen tasaisen tahti tässä kesän myötä, että materiaalin määrästä ei ainakaan tule olemaan niinku ongelma, tai sitä matskua on siis, ja se on hieno, ja Kainulaisen Pekan kanssa jatketaan myös yhteistyötä, ja Pekka on lähettänyt mulle jo paljon tekstejä, joten kyllä me aika hyvissä uomissa ollaan, ei ole alettu treenaamaan yhtään vielä, mä en itse asiassa jaksanut yhtään edes kuunnella niitä biisejä vielä, että nyt on kuitenkin kesä ja keikat ja tälleen näin, niin mä oon ottanut nyt vähän rennommin sitten, mä otan sitten semmoisen intensiivisen sukelluksen sinne uuden levyn fiiliksiin jossain vaiheessa, mutta kyllä se tulee ja todennäköisesti pitäisi deadline, mun mielestä materiaalia oli ensi vuoden alussa joskus, eli todennäköisesti ennen kesää, ensi kesää ehkä olisi levy sitten ulkona. Jos menee kaikki tähtimerkit kohdilleen. Joo, kyllä mä luulen, että se menee, meillä on niin hyvät taustavoimat tuossa, no, että jos me itse ollaan laiskoja, niin ne ainakin sitten viimeistään potkii meitä perseelle, että deadline on aika hyvä isäntä jossain kohtaa. No lopuksi vielä semmoinen kysymys, että kun tekin olette noita levykokonaisuuksia jonkun verran soitellut, niin jos sä saisit itse valita niin kuin jonkun suosikkibändissä, joka soittaisi jonkun levyn kokonaisuudessaan, niin minkä levyn sä haluaisit kuulla livenä täysin alusta loppuun ja miksi? No, mulla on itse asiassa käynyt semmoinen, ja se oli aika tsäkä vielä, että mä oon niin kuin nähnyt semmoisen, minkä mä oon toivonut, että mä näkisin alusta loppuun. Fumanchu soitti, olisiko ollut tänä vuonna soitti, olisiko ollut King of the Road-albumi alusta loppuun. Onko, toivottavasti se nimi nyt oli King of the Road. Että mä nolattaisin itteeni täysin. Mutta ne veti sen albumin kuitenkin alusta loppuun nosturissa, ja se oli hieno kokemus. Satuit olemaan vielä niin kuin Suomessa keikolta. Joo. Pois, että pääsit myöskin katsomaan. Kyllä näin on, mutta mikäköhän nyt voisi olla sitten? No kyllä joku, jos Entombed vaikka vetäisi sillä kokoonpanolla niin Clandestinen, ei se mua nyt haittaisikaan, mutta kyllähän on tuossa paljon semmoisia levyjä tietenkin myöskin, mitä ei välttämättä halusi kuulla kokonaan, että siellä on niin kuin joku 4 hyvää biisiä lopulta ja 2 hyvin, mutta no on ainakin pari semmoista levy, missä mun mielestä ei ole hirveästi niin kuin heikkoja kohtia. Mutta sanotaan nyt vaikka se Entombed Clandestine sillä kokoonpanolla, niin kyllä mä luulen, että minä olisin aika onnellinen siinä kohtaa. Kiitoksia sulle paljon ajasta ja onnea tosiaan tulevan levyn tiimoilta sekä vielä tuohon myöhään illan vetoon. Haluatko vielä lopuksi sanoa jotain fiksuja viimeisiä sanoja TV-katsojille ja teidän faneille, joka tämän jälkikäteen katsoo? En mä mitään fiksua tietenkään keksi, mutta Nastaa jos kattelitte haastattelun, se oli aika pitkä, puhuin paljon, mutta pysykää kanavalla ja törmäillään keikolla.